Yes.
kulmat, oli lohko B, lohko B pelataan tuolla kulmassa. Lohko Aili, niin häntä ennen lausutun nimeen pelaa tässä näin. Molemmat on Xboxeet, välttämättä tarvitte Pleikkarin pädillä sitä pelata, niin pelataan tuossa kulmassa Pleikkarilla. Vätossina. Ja näillä kahdella pelataan. Semmoinen lohko menee ja... Neljä parasta lohko menee ja... Sen jälkeen tottaa sitä on eliminoitu. Mieluusti joo, mutta meillä on kyllä sitä kikkua kun lainaa teitä. Me, joo, kahdella erävoitolla voittaa yhden matsin ja kaksi matsia. Meistä kolmella nää loppumatsit. Jokaista matsivoitosta saat yhden pisteen, eli siis on parempi voittaa 2-0 kuin 2-1. Ja mitäs muuta, 99 sekunnan aika. Häviäjä voi vaihtaa hahmoja uuttaan ja kenttään. No joo, ja voi valita kenttään, jotta on tarpeet, jotta on pidempiä kuin toista. Ja näin. Ja voittaja joutuu pysyy samassa hahmo. Uuttaa voi vaihtaa voittaja, kun ei halua. Mutta vaan kommunikoida pelissä. Siinä kun olette yhden matsin pelannut, että mitä haluaa. Muistakaa tarkistaa nappulat alussa ja pyytäkää ohjaajalta lainaa, jos ei oo. Pitäis olla omat monesti suosittelemaan näillä omat ohjaimet. Eikö siinä sen ihmeempi? Jos painatte starttia tai homeen, niin hävitte erään. Jos toistuvasti häiritätte sillä sitä peliä, niin saatte varoituksen kolmesta varoituksen viskaa. Pysykää kahdessa eri hahmossa, että silleen, se on se suositus. Älkää vaihdako sen enempää hahmoja koko ajan. On kysyttävää. Okei, pistää haisen. Lohko B tosiaan tuonne kulmaan lohko A tähän näin. Lohko A, nyt on varmasti Vilppulasta on Tapio. Tapio taisi olla siellä discount-listalla, joten se menee kiinni. Kickmaster vastaa Juhosta. Tohon noin, Vilppo näkyy. Kuna vastaa Tempo. Tohon. Kuna vastaa Tempo. Kuna vastaa Tempo. Minä. Niin, sinä. Jos päästä tuohon pelaa. Pitäkää tää PlayStation 3 täällä vapaana, jos tarvitaan sitä. Onko se jyrkä täällä?
vastaan. Ei se on vastaus. Mitäs kohtaa? Ei. Mitäs me kuvataan tähän? Jätänkö tähän päälle tähän kuvaan? Mitä vaikea päästä? Joo, se on sellainen Jesse. Jesse maagisesti ei ole ilmiintynyt paikassa. Ei oo. Tuoppa on vastaan hippi. Ei ole vaan tämä, ei ole.
Massa, no ainakin ja muu. No! Huotio. Ei! Ketäkään muita vielä kikkoa. Mitä nyt Porissa voi olla ja päästä jatkoa. Niin, sekään homo ei ole pelaamassa. Mä oon tästä pelaamassa. Jaa! Voi mä taas suolle ottaa myöhemmin, jos se haluaa. En mä kyllä mikään hyvää. Mä droppaan kaikki kommentit. Voi. Ai niin, ei muista lopettaa.